Jos olet mitä takonut, niin tää on nyt. Jätä laukku sinne, Anniina. Jos olet mitä osannut, osaan nyt. Harava. Siellä on poika. Ave, onko se täällä? Missä Ave? Siellä on poika syvissä vesissä. Minä luin tekstiä. Siellä on poika syvissä vesissä. Kävelee mukana. Kävelee mukana. Haen, joka palan haen. Joka palan halaan, että hala voi. Joo, sä jäät sinne Joka laittelemaan. palan halaan, että hala voi. Tees, taos se. Syvä. Taos se syvä ja ottava. Syvä ja ottava. Näin pitkä ja piikkinen. Ja etteivät piikit sitä poikaa pistä. Tapettua. Harava. Harava. Minä sillä sen kuolevan kidasta otan. Niin haroo. Niin haroo haravalla tuonella jokea Lemmingin äiti. Kokoaa Lemmingin pala palalta 2 huopapeiton väliin, veneeseen. Nostaa vaatteet, tuntee ne, kokoaa ja lopulta nyökkää syvään, surullisesti. Kaikki on koossa. Rannassa hän ja nuori poika Apulainen tekevät tulen, 2 tulta. Ja niiden väliin vetävät he Lemmingin jäännökset. Huopiin peitetty. Hyvä, kiitos. Onks meillä sänky? Onko meillä sänky? Sänky? Onko sänkyä? Sänky ollaan tilattu. Laveri. Ja jos ei muuta, niin ne paarit.